Hei taas kaikille! Tällä videolla annamme vinkkejä, miten harjoitella S:n oikeaa ääntymäpaikkaa silloin, kun S ääntyy hampaiden välissä. Jos lapsesi tuottaa S:n laittamalla kielen hampaiden väliin, se kuulostaa ja näyttää tältä. Tässä tapauksessa harjoittelussa voi käyttää apuna kielilastaa. Kielilastana voi toimia esimerkiksi pilli, jäätelötikku tai jopa oma sormi. Kieli nostetaan yläetuhampaiden taakse. Kielilasta laitetaan hampaiden väliin ja tuotetaan S:n suhua. Tässä harjoituksessa S:n suhu saattaa kuulostaa hieman hassulta, mutta kielilastan tehtävänä on ainoastaan estää kieltä työntymästä hampaiden väliin. Kun tämä harjoitus alkaa onnistua, voit kokeilla S:n suhua ilman kielilastaa. Olkaa tarkkoja, että kieli pysyy todellakin yläetuhampaiden takana. Joskus hampaiden välistä tuotetusta S:stä on todella vaikea päästä eroon, joten harjoittelua täytyy tehdä säännöllisesti ja sinnikkäästi. Mikäli säännöllisestä harjoittelusta huolimatta S edelleen työntyy hampaisiin kiinni, voitte ohjautua puheterapeutin vastaanotolle neuvolan kautta. Mukavia harjoitteluhetkiä!